Niilo tässä Ruodosta, moi. Tässä meillä on esittelyssä Hairlinen, eli suomalaisten Harelainen Furry Foam, joka on tällaista karvasta foamia ikään kuin. Ei ihan sanan varsinaisessa merkityksessä, tämä ei ole kelluttavaa foamia, niin kuin on totuttu puhumaan foameista. Tämä on tällaista karvasta mattoa. Tästä on hyvä sitoa erilaisia jäljitelmäperhoja. Tämä on ehkä käytetyintä tuollaisissa trooppisissa bonefish- ja permiperhoissa. Oikein hyvä semmoisiin rapukilpiin sun muihin. Mutta myös tämmöisissä kotoisemmissa väreissä menee pupan jatkoperiin oikein loistavasti.